No niin, lentoreporteri täällä, Hamiltoninen täällä näin. Mikkolainen jäi tuohon ihan selkeästi tuohon radalle. Mitä tapahtui? Ketjut hajosi. Ketjut? Kyllä. L-katastrofi. No siis kyllä tämä on vähän huono, että enemmän työsarkaa on finaali, ettei ainakin joutuu niinku painaa täysin. Hei, tilanne oli se, että sinä eka lähtö ei mennyt ihan putkeen. Sielläkin olitko siellä 7.6. ensimmäinen? Joo, mä lähdin kuudenta, niin tuli 7. Sitten joutui vähän vääntää, mutta tehtiin aika isoja setupit muutoksia tähän. Että näytti, että meni parempaan suuntaan, mutta niin kuin tilapäisesti. Pisteen erotasolla ennen tätä päivää, nyt kun eilen otit voiton, niin olisiko joku 14 pojoa? 14 pistettä oli jo, Joonas sai tänään yhden bonuspisteen tuosta aikaajasta jo, että 13 pistettä. Et käytännössä jos Joonas voittaa, niin mulle riittää kakkosia. Jos Joonas on kakkonen, niin mulle riittää nelosia noin karkeasti ottaen. Niin, eli Joonaksen pitää ajaa voitosta ja sun sanotaan nelosesta, niin saat silti mestari. Sitten ollaan gameissa mukana vielä niin sanotaan. Okei, eli me lähdetään jännittämään. Hei, mutta siellä on myös pisteitä luvasta nopeimmista kierroksista. Joo, niistä tulee vähän bonuksia. Pikkasen sekoittaa pakkaa, että ei ole ihan selkeä, että kyllä täysin joutuu vetämään sijasta riippumatta. Ei, tässä joutuu olemaan ihan reimani laskemaan näitä pisteitä, että katsotaan miten käy. Mutta hei, aika kova, aika thrilleri saatiin. Kiitos siitä. Joo, olkaa hyvä vaan. Silleen, hei, mennään takaisin studioon, saatiin thrillerifinaali. Katsotaan miten käy. Come on, studio.